Liettua peli päättynyt tuossa noin vielä tuolla Villin yleisöleissä. Tiukka peli tänään, omat kommentit ja fiilikset pelin jälkeen. Joo, päällimmäisen harmittaa tosi paljon, että loppujen lopuksi näissä niin, peleissä pelataan niin, voitosta. Ja, sama niin, melkein jäviksi kaksi pinnalla kolme, se on kuitenkin tappio ja harmittaa tosi paljon. Varsinkin kun oli mahdollisuus kaataa noin kova korismaa, niin kyllä toi päällimmäisen on vaan se niin, tapa. Kertoo varmaan siitä, kuinka paljon Suomen koripallo on viime vuosina mennyt eteenpäin, koska jos pelataan olympialaisissa ja MM-kisoissa useasti, olette joukkuetta vastaan ja hävitään parilla pisteellä, se harmittaa. Joo, kyllä, kyllä meidän pitää päästä siihen, niin kuin, että nämä pienet niin kuin tappiot tavallaan niin kuin isoja maita, että näin niin kuin tyydytä meitä. Kyllä meidän pitää niin kuin saada voittaa, että ei siellä niin kuin, ei, kisoissa ei saa mitään pinnoja niin kuin kahden pisteen tappioista. Että meidän täytyy niin kuin oppia voittaa kuitenkin noin tiukat pelit. Tänään on tiukka peli. Meillä oli hyvä nousu siinä lopussa. Kyllä tuossa pelissä on niin kuin paljon positiivista, mutta niin kuin pitää vaan oppia voittaa. Jukka Toijala, Liettua peli päättynyt tuossa just muutama hetki sitten takana tuolla hallissa. Millaista on joukkojen fiilikset ja omat fiilikset tämmöisen matsin jälkeen? No, yhden heiton päässä voitosta, niin vaikka pelataan harjoituspelistä, niin totta kai niin kuin vähän harmittaa, että teet paljon hyvää. Paljon hyvää pelissä ja muutamia asioita, joita pitää taas tarkentaa, että sitä varten näitä treenipelejä pelataan. Niin kuin sanoin, paljon hyvää, mutta voitto jäi nyt ottamatta. Kotti, Liettua peli juuri päättynyt hallissa. Kahden pisteen tappio, mutta hieno taistelu. Millaista omat tunnelmat ja fiilikset matsin jälkeen? No, kyllä nyt vähän harmittaa, että okay, treenimatsi ja valmistava peli, mutta olisi kiva voittaa nämä pelit, varsinkin pääsee tuohon parin pisteen päähän, niin se hieno olo on tämä Liettua päänahka, mutta ei, pelattiin ihan hyvää korista ja paljon jää vielä parannettavaakin, että oli siellä hirveästi varsinkin kyllä puolella pallon menetyksiä ja vapareita missattiin ja ne sai ihan liikaa hyökkäysripareita kyllä puolella, että paljon on petrattavaa vielä, mutta kyllä tämä ihan hyvällä mallilla on, että Liettualle pärjää noinkin hyvin, niin tästä on ihan hyvä jatkaa. Kun Suomen maajoukkue pelaa olympialaisissa ja MM-kisoissa pelannut joukkuetta vastaan niiden kotikentällä ja pitää tiukoilla ja johdetaan useasti, niin näyttää, että Suomen koripallo menee oikeaan suuntaan. Joo, että ollaan vähän eri lopputuloksella kyllä lähdetty täältä pari viimeistä kertaa aikaisemmin. Että siinä mielessä täytyy olla erittäin tyytyväinen, että ollaan varmasti kehitytty ja eteenpäin menty hurjasti. Ja Tsekki ja Venäjä seuraavaksi täällä vasta seuraavan kahden päivän aikana. Joo, huomenna iltapäivällä jatkuu, että nyt mennään vähän palauttelemaan jalkoja ja jaksetaan painaa huomenna tässä.